Tervetuloa Musiikit ja ammatit podcastin päätösjakson pariin. Mä oon jo silloin ihan aluksi ajatellut, että lopetan tämän sarjan, ainakin tämänkertaisen sarjan, sillä että kerron itsestäni ja ajatuksistani vähän lisää. Ja samanlaisten kysymysten kautta kuin mitä mä oon esittänyt haastateltaville. Ja yksi niistä kysymyksistähän oli se, että mitä musiikki on ollut elämässä, miten se on elämään tullut ja miten se on elämään vaikuttanut. Niin mun elämässä musiikki on ollut jollakin tavalla läsnä aina, ihan sen takia, että Kiteellä, jossa kasvoin, lukioon saakka siellä asuin, niin musiikkia oli joka puolella. Oli koulussa, oli kuoroissa, sitten tuli musiikkiyhdistys, joka alkoi tarjota instrumenttiopintoja. Valitsin klarinetin, pääsin puhallinorkesteriin. Sen ohella opettelin vähän soittamaan kitaraa, ihan himppusen pianoakin. Sitten opiskeluaikoina otin laulutunteja, sitten lopetin ne. Ja sitten mä oon taas uudestaan aloittamassa niitä. Eli musiikkia itse tehtynä ja myös kuunneltuna on ollut pitkin matkaa mukana. Mutta jo aika aikaisin mä huomasin, ehkä siinä murrosiän loppupuolella, kun pitää ammattia alkaa valita ja pohtia, niin että ei siitä esimerkiksi soittamisesta tai soittamisen opetuksesta olisi koskaan ammattia voinut tulla. Mä en yksinkertaisesti jaksanut harjoitella tarpeeksi. Muusikko tarvitsee toistoa ja mä mieluumminkin vaihdoin instrumenttia ja vaihdoin genreä ja kokeilin erilaisia tekemisiä. Mutta sitten taas toisaalta se kaikki erilainen tekeminen on antanut hirveän hyvää pohjaa tälle nykyiselle työlle. Eli sille, että tutkin, mitä musiikki on meille aivoissa ja myös sitä, että miten musiikkia voidaan hyödyntää kaikessa oppimisessa ja eri elämän vaiheissa. Ja tuossa oikeastaan jo tiivistyi se, että miten mä näen tutkimuksen, tekemisen, järkevyyden ja hyödyllisyyden. Että siinä on semmoinen perustutkimuksellinen komponentti. Meidän kannattaa koko ajan keskittyä siihen, että opimme lisää musiikin, puheen, vieraiden kielten ja kaikkien äänten käsittelystä aivoissa. Missä se tapahtuu, kuinka kognitio, emootio, eri ikäkaudet siihen vaikuttaa. Ja sitten siitä päästäänkin tosi hyvin siihen, että kuinka tätä tietoa voidaan käyttää eri elämänvaiheissa, erilaisissa sairauksissa, erilaisissa vaikkapa oppimisvaikeuksissa, erilaisissa haasteissa, mitä elämä kullekin meistä eri aikaan voi tuoda. Eli että tällä tutkimuksella, mitä olen päässyt tekemään, niin mä näen, että sillä on sekä se perustutkimuksellinen, tieteellinen hyöty, että sillä on myös valtavasti annettavaa oppimisen ja kuntoutuksen saralla. Ja oma ajatteluni ja toimintani on mennyt jännässä järjestyksessä, että aluksi mua ja monia kansainvälisiä kollegoita kiinnosti se, että mitä on muusikkous aivoissa. Se äärimmäinen osaaminen, esimerkiksi se, että jollakin muusikolla on absoluuttinen sävelkorva, eli että hän osaa nimetä kuulemansa äänet sävelasteikon, länsimaisen sävelasteikon mukaisilla nimillä. Se oli itse asiassa mun syventävien opintojen pro-gradu-tutkielman aihe. Muusikot on tärkeä osa musiikkiskeneä, mutta toisaalta taas jokaiselle meistä musiikki voi antaa tosi paljon. Ja sen vuoksi sitten lähdin laajentamaan tutkimusaiheiden valikkoa ja päädyin tutkimaan esimerkiksi sitä, että miten musiikkitaidot kehittyvät, kuinka myös muu kuin varsinainen instrumenttiopetus voi vaikuttaa ja edesauttaa lapsen ja nuoren oppimista. Esimerkiksi kielellisten taitojen suhteen, olipa se sitten äidinkielessä tai vieraissa kielissä. Ja nyt mä oon
päässyt mukaan sellaiseen hankkeeseen, jossa näitä tähän saakka saatuja tietoja ja oppeja aletaan entistä enemmän soveltaa ihan tavalliseen varhaiskasvatukseen ja toivottavasti myös enenevässä määrin kouluopetukseen, niin että jokainen lapsi ja nuori saisi koulussa ja päiväkodissa tai muussa varhaiskasvatusympäristössä kosketuksen musiikkiin ihan musiikkina ja sitten myös väylänä tosiaan erilaiseen oppimiseen, monialaiseen oppimiseen, tiedolliseen oppimiseen ja kaveritaitojen, eli sosioemotionaalisten taitojen oppimiseen. Se on valtavan iso kenttä ja me ollaan semmoisen soveltavan ja kehittävän työn alussa, mutta sitä on aivan mahtavaa päästä nyt tekemään. Ja ihan yhtä mahtavaa on ollut tämän podcastin aikana, näiden haastattelujen aikana, niin kohdata ihmisiä, jotka hieman samalla tavalla ovat löytäneet ensin musiikin ja sitten musiikin kautta tavan tehdä jotakin muutakin kuin musiikkia niin, että musiikki on kuitenkin joka päivässä mukana. Jokainen näistä haastatteluista on jättänyt mulle semmoisen olon, että voi hyvänen aika, että tässähän on vasta päästy jutun juuren alkuun. Olisi ollut ihanaa jokaista näistä haastateltavista tavata toisen kerran. Toivottavasti semmoiseen tulee mahdollisuus joko haastattelun tai vaikka jonkun kirjoittamisen muodossa. En tiedä, miten se voisi tapahtua, mutta semmoinen uteliaisuus vain kasvoi. En todellakaan halua sanoa niin, että nyt nämä haastattelut on tehty ja kaikki on jo kertaalleen sanottu. Päinvastoin. Olisi tosi mahtavaa päästä syventämään niitä teemoja jokaisen tähän mennessä haastattelun kanssa. Ja voisi olla mukavaa vaikka haastatella uusiakin tuttavuuksia, mutta mitään lupauksia en nyt tässä anna itselleni enkä teille kuulijoille. Että katsotaan, mitä kaikkea kalenteriin mahtuu lähiaikoina ja lähivuosina. On nimittäin niin, että nyt nämä tutkimukselliset asiat kiehtovat niin paljon, että haluan keskittyä niihin. Mä oon päässyt nyt elokuun alusta lähtien Aalto-yliopistoon vierailevaksi tutkijaksi. Se ei tarkoita työsuhdetta, se ei tarkoita mitään virallisia ja isoja velvoitteita, mutta koen, että se avaa mahtavan väylän tehdä uuden tyyppistä tutkimusta luovuudesta, esimerkiksi muusikkojen improvisoinnin suhteen. Siellä on nimittäin sellaiset tutkimusvalmiudet sekä henkilöstön että tilojen että laitteistojen suhteen, jotka on, sanoisin, että kansallisesti ja kansainvälisesti aivan ainutlaatuiset. Magix-infrastruktuuri, jota Suomen Akatemia rahoittaa, niin antaa mahtavat mahdollisuudet uudenlaiseen tutkimukseen. Ja kun tätä yhdistetään sitten siihen, mitä me Helsingin yliopistolla kasvatustieteellisessä tiedekunnassa ja lääketieteellisessä tiedekunnassa psykan oppiaineissa sekä Jyväskylän yliopiston koordinoimassa musiikin, mielen, kehon ja aivojen huippuyksikössä tehdään, niin tässä on kyllä mahdollisuudet siihen, että tutkimustieto syventyy ja että, kuten äsken sanoin, niin myös sen sovellusarvo vain ja ainoastaan kasvaa siitä, mitä se on tähän mennessä ollut. Eli uteliaana katson kohti tulevaisuutta ja kiitän teitä kuulijat siitä, että olen saanut jakaa tätä matkaa nyt kanssanne tässä jaksossa itse, en äänessä ollen ja sitten myös haastateltavien kautta sitä en. Oikein mukavaa jatkoa kaikille ja kiitos.